Hello, my friend. Hope you're having a great day. I'm hanging out here with HP and Jarppi, and that's HP's horse. Friend. That's Jarppi's horse, and I have a pony here. That's my second horse. If my first horse runs out of breath, I'll take my next one. Look at it. Look at it. He just loves to eat me. That sounds weird. Oh! Ow! Good boy. HP actually likes to pee on those electric fences. I tried once and that was enough. So. There's some things that you don't need to try twice. Okay, yeah, you don't need to. So we've been filming here at Dudeson's Home Innovation. Actually, this is already the 8th episode we're filming. The 8th and the last for the next season. It's been great to film the Dudeson's Home Innovation, and it's actually the first episode already airs in 6 weeks here in Finland. I'm really excited to show you guys the episodes, and I'm also trying to find a way that I could show the episodes to all the people who are not living here in Finland, so you could see the episodes as well. Yeah, boys! Woo! But before we can show you guys the Dudeson's Home Innovation episodes, there's something else I want to show you guys. It's the second season of Extreme Dudesons and episode 6. This episode was filmed 17 years ago. It's done in Finnish, but it's subtitled, so you will understand it. And Jukka is also in the episode, so hope you enjoy the episode, and let's come back here after you have seen it. Enjoy! Extreme Dudesonit. Jukka. Ja Jarno 2. Tänään maailmanvalloitus jatkuu taas ja hienoja juttuja tiedossa. Me jatketaan matkaa K2 Nevadaan. 2 kohdetta. Kyllä K2-suori kaikuu. Ollaan tullut tänään ja tandem alamäki ajo. Tässä on vielä tämmönenkin tandem live. Ja K2 on muuten maailman vaikeiten kiivettävä vuori, ja me ollaan nyt tultu tänne päälle. Että aika helposti se kävi. Hirmulla vaan ajettiin ylös. Nää tukiraudathan on tässä hyvät, niin ei pääse sarvet liikkumaan vauhdissa, on vakaa mennyt lujaa. Se on varmasti Jarpin tekemä. No. Mene. Ai. Joskus sitä saattaa kaatua 360. Tarvi suoraan selkä. Vitsi meni hyvin, kun tää on, kato nyt tuota rengasta, se on ihan kier. Mä meni yhtäkkiä linkka. Se on muuten mun pikkusiskon pyörärengas tossa takana. Se on 2 päivää mulle huutanut nyt, että miksei mun pyörä on kunnossa. Hei vitsi. Mä oon vähän potkii, niin ei se huomaa mitään. Tää on niinku taitettava matkalaukku, nyt saa vaan lähteä kotiin. Moi! Tällä kertaa ollaan Nevada suola-aavikolla. Joo. Suolasta on tää aavikkokin. On muuten pirun suolasta. Niin, varmaan. Saatiin tax-free hintaan noin luistimet, niin nyt katsotaan, mitä kaikkea kivaa löytyy. Tää on varmaan jotain ruokasuolaa.
No niin, jatkat sitten rediks. Tässä harjoitellaan taklasta. Jääkiekko oli erittäin hyvä treeni. Oliks vähän vauhdilla? Kyllä, mä oon aika ylpeä poista, että HP varsinkin, se tulee aika lujalla vauhdilla tuolla. Sä oot täällä kuvaushommista asti. Joo, mä oon kuvaushommiin pääsin. Oikeesti mä oon melkein voin sanoa, että mä oon ylentynyt. Nyt mäkin saan vaan sanoa kansalle, että mitä tehdään. Tääks on viipä? Perseet. Meneekö sit revähti silleen? Näin mennä. Joo. Niin viis se... olla kakalla et käy. Just sellanen. Tuntuu et pitäis valu housu. Oho. Huhu. Valahtiko? Ei kun tää on sellanen olo, että nyt niinku pitää tosiaan supistaa. Nevada. Hannu-Pekka on aika kova vetää luistimilla. Mut nyt me mennään temppukerhoon ja... Joo, meidän mailla. Meidän mailla nyt ollaan täällä ja... Opetetaan etuperin vauhti. Tässä siis oikeasti se temppu on selvitä täällä paarmojen kesken. Ponnista yläviistoon, paina leuka rintaan ja riuhtaa se keho pyörivään liikkeeseen, samalla puristaen itsesi keräksi. Anna voltin pyöriä tarpeeksi pitkään, jolloin vältät ikävät mustelmat ahterissa. Vähän sai silmaakin ehkä olla. Etuperin voltti on hieman vaikeampi kuin takaperin voltti, koska joudut aavistamaan alastulokohdan ja hetken. Maalaistolla tulee vain korkealta alas. Joo, rupeaa olemaan niin raihnainen kaveri toi Jarppi, ettei se enää saattaa etuperin valttia. Täysin kuin minä. Tekstiviestejä saa lähettää. No niitä ne. On tullut paljon ja... Jukka innolla vastailee kyllä niihin. Paitsi ne... niille kotiädellä, ne mä ohjaan aina Jarpille. Joo, mutta ne tekstiviestit voi lähettää myös tuonne Miami Beachille, mihin me nyt lähdetään. Että... Sinne suoraan. Florida, Miami. Ostoskärry letkalla lasku. Se onhan, kun ajaa nuo renkaat sakkokuntoon, niin se on aina pieni omaisuus, kun ne uusii kaikki. Katso tätä tankoa! No vaara, kun tommonen lihamoukari lyödään kärryjen päälle, niin se kiihtyy niin kovaa vauhtia, että... Mä vaihdan aikavyöhykettä. Ja tää meidän kahlekuningas Jarno, niin... Se menee tänne viimeiseen kärryyn, kun täällä on tällainen hyvä tila. Ja sitten me tökätään se tuosta mäkiä ala tuonne ruusupuska. Meillä on vaan yksi vaihde sulle ja se on täysi. Polviin vähän otti. Tämähän on ihan hyvä häkki, täällä pääsee liikkumaan. Haistee palate. Me ollaan nyt sidottu Jukan kanssa kettingillä nää 5 ja 5 kärryä vierekkäin. Voidaan mennä käsi kädessä mäkeä alas. No joo, onko valmista mennä kauhaan pidettele? No hypäkkää jo kyytti. Ai Kristuksen, älkää vittu naura siellä. Kristus mun nilikkaa! Paisua kova. Mä tipuin tolle puolelle ja selälläkö siihen kalle. Ai vittu. Tekee mieli vaan itkeä. Käykää nyt hakemaan. Ajakaa auto alhaen ja kärryt saa jäädä tuohon.
Se on pakko saada kylmä. Niin no. Junni lähtee Junni hakee, tulee just. Niin hakee kylmä, mutta ei siellä ole jäitä, enkä mä tähän voi jää. Ota nyt se kamera vittu ja haet sen auton tuohon alas. Sori Laasala, kun mä niin manasin sun. Ei siinä mitään, kyllä mäkin manaisin. Paha mä manasin, voi hyvä jästäs, kun tuli R-päitä. Okei, itsekin nyt kun ajattelee, että on ollut pitkään aikaa niin manannut. Saa pistää paljon pii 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 pii. No niin, hyvät katsojat, mä haluaisin nyt pitää tällaisen hiljaisen hetken jalkani muistoon. Nää, kyllä sun jalka edes kunniat. Se on 5 minuuttia. Oi, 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 nyt riittää. This guy has been in my pocket the whole time. That was the episode. How did you like it? I will give it 5 stars. That's how badass it was. Yeah, yeah. 11 stars. 11? Yeah. How did you like it, Jarno? Well, I always enjoy watching these old episodes. They are really something good. So young about it. Now that I'm looking at this, the pony would suit you well, Jarppi, as well. It's my pony now. HP, now you can pee on the electric fence. Whew, lucky. Thank God. Yeah. Ah, finally. Okay. Yeah, do it. You can do it now. Oh.